Che boh. Andiamo a prendere il pitto che non era qua lo carico. Ci prendo da. E piste uno per la Italia, piste. Aspas kärke, sitten meillä on tuore kärki ravana. Siirrä aspas keskellä. Aspas keskellä. Mihin? Siis vaihda se aspas siihen keskipelaa. Ei! Petri perkelee, vaihda se. Ota se vaina, paina se päittäin, paina sitä. Painakkaa siitä. Näin vai? No näin juu, onko se nyt niin vaikea? No oli vähän vitu ihminen se ohi. Arvokin nousi. No niin, painakkaa. Tänne laittaa tänne. Mut se pitää, nyt se on taas siellä laidalla. No joo, pitää heittää jokaseen, pitää heittää jokaseen. Vaihda se aina siihen keskelle. Hyvä, ja sit onko se siellä, onko se kaikis nyt? Ei. No niin siis. Vielä, onko se nyt kaikis? Joo, vaikeus.